No niin, tässä näytetään, että miten siirretään video tonne YouTubeen ja ensin kirjaudutaan sisään, pitää olla siis tunnukset ja kirjaudun tässä sisään sinne ja sitten otetaan tuolta yläreunasta lataa ja valitaan tiedostot siellä missä se nyt sitten onkin ja me otetaan tuolta tuo ja sitten se alkoi lataamaan sitä 6 minuuttia, 4 minuuttia edellä, eli tämä on aika iso tiedosto. Nyt kun video on latautunut palveluun, niin säädetään vähän julkisuus, eli tietosuoja-asioita. Ensimmäisenä laitetaan se tuonne, joko me halutaan näyttää se täysin julkisena, piilotettuna tai yksityisenä. Ja laitetaan nyt ensiksi se tuonne piilotetuksi, eli kaikki, jotka saavat linkin, voivat nähdä sen. Sen jälkeen voidaan antaa sille kuvaus, tunniste tai luokka. Ja kun on tehty muutokset, niin painetaan tuolta, että tallenna muutokset. Ja nyt se väittää, että jotakin muutoksia ei tallentunut. Eiköhän ne ole sinne kaikki mennyt. Ja täällä näkyy, että mihin se video tulee näkyviin siinä mennessä, kuin se on valmis. Aukassaan tämä ja katsotaan uudessa välilehdessä, että mitäs sinne on tullut, onko sillä vielä mitään valmiina. Siellä kerrotaan, että vielä kestää omat aikansa muutaman minuutin kuluttua. No 8% on nyt tällä hetkellä käsittely. Otetaanpa, että käsittely päättyy. No niin, ja nyt tässä näytetään se, että miten täällä YouTubessa oleva video upotetaan sinne WordPressiin. Klikataan tuosta jaa, ja sitten siitä toi osoite, mikä siellä avautuu, niin se kopioidaan. Ja sitten mennään sinne WordPressiin, ja sitten lisätään media, siirretään se osoite sinne, ja sitten mennään tuonne oikeassa alareunaan insert, ja siellä se on, ja sitten voi katsoa esikatsele puolelta, että miltä se näyttää. Ja siinä se nyt näyttää olevan, ja kokeillaan sitä, lähteekö se pyöriin. Siellä se on.